tuleekohan niin paljon, että ei mitään kuule, mutta lähtenyt kuitenkin ilmat karkuun. Täytyy ottaa se nyt sitä pois ja viedä tonne pajaa. Ihmetellään siellä sitten lisää. No niin, täällä nyt ei pitäisi sitten niin tuulla. Kun siellähän oli Helka H-kanavalla joku kommentoinut, että tonne vaan suhauttaa sitten vähän tököttiä väliin ja tuulta perään, niin sillähän se menee poksahtaa paikalleen, mutta siellä nyt ei taitaisi sitten ilmat pysyä. Se on niin ruostunut tosta. Se vanne. Helpoihan siinä tietysti olisi, kun sais ton kokoisen sisäkummin. Mutta kun se on 9.5, 17.5. Äkkiä katsoin, sen kokoista sisäkummia ei löydy. Tietysti jos joku tietää, että on, niin voi kommentteihin pistää vinkin, että mistä niitä voisi saada. Mutta kokeillaan nyt ottaa kuitenkin kummi pois ja ihmetellään sitä vannetta sitten lisää. Kun tuolta puoleltahan se oli jo kummi irti, mutta mitenkäs tämä puoli täältä. Saada se tuosta vanteelta irti. Että lähteekö se ihan tosta noin vaan vai? Tartteeko siinä olla jotakin? No sehän lähti.
Sehän lähtikin helposti. Eipä se nyt tältä puolta kuitenkin pidä. No kuinkahan, minkähän se on? Ei siellä nyt varmaan suur. Tää olisi tää. Kun tässä on tää tämmönen. Niin se on ennemmin, se on pikkusen täällä. Täällä kun. Et lähtisikö se kuitenkin täältä. Helpommin tänne päin. Sitten se hankalampi osuus, että saa sen. Saa sen kokonaan. Ehkä tää nyt, tää sisällä on tää talvihaalari vähän liikaa. Kyllähän siinä nyt meinas taistelu olla. Mutta kyllähän se nyt siitä sitten on irti. Siitähän sen nyt näkee sitten, että se on ihan kummatkin puolet noin ruosteessa, niin ei siellä nyt enää sitten ilmat sen takia varmaan pysy. Eiköhän tää nyt kuitenkin pysynyt se reuna siitä vielä hyvänä. Sehän siinä on vaarana, että näiden rengasrautojen kanssa rikkoo tämän reunan, niin sit se ei ainakaan pidä.
Mutta koitellaan nyt hioa sitten noin puhtaaksi ja maalata. Tuommoisella nyt on laseteltu. Tää tavallaan tää takapuoli. Aikamoiset syöpymät tossa on. Tää saa nyt nähdä, tuleeko tästä kalua. Kyllä siitä nyt on sitten suurimmat ruosteet saatu pois. Maalaan tästä vaan tämmösen kapeen kaistalle molemmin puolin. Toivotaan nyt sitten, että onnistuu. Nyt on valmetin valkoista maalia. Jos se puoli tuli siitä. Mihin mä nyt tullaan tän siksi aikaa? Siihen mä tökkäsin sitten ensimmäisenä sormeni. Käydään toi nyt tosta läpitten niin. Ja niin eri väriseksi. Sitten vaan ihmetellään, että se kuivaa. Enää ei tarttunut maalisormiin. Niin kuin mä jo tuossa aikaisemmin näytin, niin aika pahat syöpymät siinä on tossa. Eikä se tää renkaan puoli täältä nyt mikään kauhean hyvä oo. Tänäinköhän siellä saadaan ilmat pysymään. Ilmat pysymään sisällä.
Mutta se oli vissiin ihan hyvä ratkaisu ottaa sit tuolta täältä puolelta pois. Kun tämähän on paljon leveämpi tässä tämä kuin tämä. Jos se vähän helpommin menee sieltä kautta. Mutta nythän se pitäisi sitten yhdistää. Saas nyt nähdä, että minkälainen taistelu siinä nyt sitten on. Kyllä se siellä videolla se käy. Sieltä on kattellut renkaan vaihtoa, niin se käy kyllä niin helposti siellä. Mutta nyt tähän tarvittaisiin sitten sitä tököttiä tähän. Mut nythän meillä ei ole sitä, mitä rengasliikkeet käyttää. Kokeillaan laittaa sinne ihan vaan tuota vaseliinia. Onko se sitten huono vai hyvä vai erittäin huono? Sitä nyt en sit osaa sanoa yhtään. Mutta onhan siinä nyt sitten se hyvä puoli, että en nyt pilaa kuin oman renkaani. Täällä nyt luultavasti sitten on yhtään mitään väliä, että kumminko päin se siihen. Kumminko päin se siihen nyt sitten laitetaan. Onko se sitten hyvä laittaa ensin tuo vanne tonne. Nythän sitä on sitten joka paikassa sitä. Sitä vaseli. Jep, jep. Mikä tässä nyt olisi sitten hyvä?
Hyvä systeemi. Sehän nyt meni sinne aika helposti. Sitten vaan tämä puoli tästä. No. Noin ikkäästä. Sittenhän ollaan jännän äärellä, että saadaanko sinne ilmat pysymään vai ei. Missä se nyt saatais pysymään sitten suoraan? Taitaa tulla jostain rakosista samaa tahtia pois kun. Vai olisiko se hyvä saatte olla kyle.
kokeillaan, jos tuo tulee vähän paremmin. Siellä ei kauheasti ole painetta tuo. No. Joittenkin on nähnyt tekevän sillä lailla, että laittaa ton kuormaliinan tähän. Ei yhtään pitempää sit löytynyt. No. Ei tämä nyt noin näin hankalaa. Olis pitänyt se tuota laittaa noin päin. Ei tainu olla minkäänlaista. Minkäänlaista apua. Mikä siinä?
Joo. No, täytetään ilmasäiliöitä vähän, niin se pitää niin kauheita jyskytystä, että jos sitä en nyt tässä sitten kuvaile. Nyt se on jyskyttänyt tuon säiliön täyteen. Kokeillaan sitten vielä liinasysteemi. Kerroksellehan se sinne jäi kuitenkin. Kyllä se nyt vähän huonolta vaikuttaa.
Pitääkö se ottaa tällainen avuksi? Tuossa lieska, millä voi sitä sytyttää sen, ettei tarvitse olla ihan lähellä. En taida hallita tätäkään. Vai ei nyt kauheesti voi tuota sumuttaa, kun tätä, se on kuitenkin pian rengas. Kokeillaan nyt ainakin kertaalleen vielä.
Meillä se vähän hankalaa olla, mutta... Kyllähän siellä nyt vähän ainakin ilmat pysyy. Täytyy laittaa tuot vähän lisää. Nyt siellä on 4 kiloa. Se kyllä riittäisi tuossa mun ajoissa. Taikka tuossa kärrin. Nythän siinä on vaan sitten se, että pitääkö se. Että katsellaan huomenna. Vai vuotaako se noin kauheasti, kun sit siellä ei enää ollut 4. Nyt on tasan 4. Kokeillaanpas nyt yksi juttu sitten, kun tästä nyt sit ollaan vielä paikalla. Siinä on vettä. Äkkiä katsoen, niin ei kauheasti näyttäisi vuotavan. Mutta venttiili kyllä vuotaa. Ei täälläkään nyt kauheeta kuplintaa ole. Vai missä täällä nyt tota?
niin kuin ääni kuuluisi, mutta... Joo, kyllä se tuolta. Ei tuolta välistä, mutta tästä. Se ei tähän nyt näy, mutta tota... Vai näkyykö se teille sinne? Aina silloin täällä jostakin tuolta... Jep, jep. Se on niin jo vanha tää rengas, että tota... Missäs tässä nyt ois sitten se... ...vuos? Eipäs nyt tähän hätään osu. Osu silmään se vuosi. Täällä on samalla lailla näitä lohkeimia. Siitä niin kuin samalla lailla niin kuin toi toinen puoli. Venttiili nyt ainakin vuotaa ihan selvästi. Kokeillaan vaihtaa sinne tuota. Tää kokeillaan sitten ensin tommonen. Ei se. Kokeillaan vaihtaa sinne uusi venttiili, jos se... Jos se auttaisi. Haa! Sehän auttoi.
Venttiilistä se ei nyt kyllä enää vuoda. Vai rupesiko se nyt taas uudestaan vuotaa? Menin sitä sitten räpeltämään, kun mä sain sen jo pitämään. Se toi vesi vaan siitä niin herkästi lähtee pois, mutta räkä pysyy paremmin. No nyt siellä on kuitenkin se 4. Niin ihmetellään sitten huomenna, että onko siellä ilmat tallella vai ei. Nyt sitten testataan, että onko se sitten pitänyt ilmat vai ei. Kyllähän siellä se 4. 4 on niin kuin pitääkin. Tää nyt ei tarvitse käyttää sitten. Se on renkaan paikkausaine. Nestemäinen renkaan paikkausaine. Että sen olisi voinut tonne sisään sitten kaataa. Niin se olisi tukinnut sitten reijät, jos se olisi vuotannut. Mutta se nyt näyttää, että se pitää. Sitten vaan laitetaan rengas paikalleen, niin se on sitten siinä. Tämmöstä tänään.